Vaadit minua muuttumaan. Muutuin. Annoit ymmärtää, ettei kanssasi minulta tule koskaan mitään puuttumaan. Uskoin. Joskaan ei olisi pitänyt. Nyt minulta puuttuu kaikki. Ja just noin lupaukset on multaan haudattu kivi, joka ei ikinä itänyt. Ai mitä nyt? Suutuin. Se oli kaikki valetta. Kaikki oli roskaa. Älä koskaan enää sano koskaan. Mä en ollut pidetyin. Tiedetään. Mä olin haukkumasanoilla nimetyin, ja tätä kaikkea aloit minua vastaan käyttää. Mä luulin jo kokeneeni pimeyden, mutta kanssasi opin, miltä oikea mustuus näyttää. Kivetyin. Luuduin. Ja nauraen teit sen. Mä kerroin haaveistani, pahimmista aaveistani, kerroin historiani, veit sen. Sä painoit kuoreni lävitse vuosirenkaita katkovan veitsen. Puuduin. Nyt koitan kurkottaa koivuna vielä kerran omia linnuttomia oksia puron taakse. On vesi kadonnut, pohja tullut esiin, katoaa myös lehti vihreä, se ainoa mikä ennen piti valveel. Ja mitäpä luulet puun silloin tekevän lehdin lensä pudottaakse? Kyllä. Risusormeni käpertyy visusti ympärilleni. Alaston halaus, vain kaarniskani yllä. Valmiina ikitalveen. Jäänkö lehtiä vaille? Oloni käytetty, törkylläsi täytetty, tuhrattu tai ennemminkin uhrattu kasaksi lehtipihvejä haille. Mä sanoin, että teen ilmoituksen laittomasta hakkuusta. Sä vaan nauroit ja päästit suusta, että jos sen teet, meet, etkä tule enää ikinä takas. Ei oltais enää myö. Mä pyysin, ettet lähde. Pyysin, rakas, ethän enää lyö. Minulla on 3 elämää. 1 ennen sinua, sinun kanssasi ja nyt.